Tulkkaus venäjän kielestä Suomeen ja päinvastoin on lehtori Arto Lehmuskallion elämää. Hän on kouluttanut tulkkeja Tampereen yliopistossa jo 37 vuotta. Hän itse myös tulkkaa tulkkauksen taitoaan ja tietojaan. Hän jakoi myös Petroskoin valtion yliopiston Itämeren suomalaisten kielten laitoksen opiskelijoille oppitunneilla. Lehtori kertoi tulkkauksesta nojaten omiin tulkkauskokemuksiin ja havaintoihin sekä tieteelliseen ja historialliseen materiaaliin. Otin mukaan töistä sellaisen haastattelun, jossa venäläinen Brezhnevin ja Khrushchevin tulkki Suhadriv, joka valitettavasti kuoli perjantaina, niin hänen haastattelunsa, jota nyt käyn läpi, eli luen kysymyksiä suomeksi ja hän ikään kuin vastaa venäjäksi ja hänkin puhuu tulkkauksesta. Kaikki kysymykset koskevat tulkkausta ja hän asiantuntijana kertoo, mitä tulkkaus näiden suurten johtajien kanssa oli. Ja siinäkin yhdistyy siis tieto tulkkauksesta. Kurssilla lehtori yhdistää teorian ja käytännön. Jokaisella opiskelijalla on mahdollisuus tulla tulkiksi oppitunnin aikana ja tulkata Arto Lehmuskallion puhetta. Minusta he ovat hyvin reippaalla mielellä ja alusta lähtien positiivisesti suhtautuneet. Näkee naamasta aina, kun puhuu, että ymmärtävätkö he vai ei. Ja nyt nimenomaan, kun käytän tulkkia, niin se vie niin kuin takaa sen, että nekin, jotka heikosti ovat ymmärtäneet, niin kuulevat sen viestin. Minulla on se käsitys, että he ovat tyytyväisiä. Ainakin heillä on iloiset kasvot. Ja luokkaan on mukava mennä, kun edellinen tunti oli mukavaa ja positiivista, niin aina mukava tulla uudestaan. Arto Lehmuskallion kahden viikon intensiivikurssi varmasti auttaa suomen kielen opiskelijoita tulevassa ammatissa. Julia Pitonova, Konstantin Nikolaenko, Aleksandr Glushko, viestit Karjala Petroskuista.